on ensimmäinen suomenkielinen podcast piirtämisestä. Minä olen kuvakiteyttäjä Salla Lehtipuu. Tervetuloa mukaan! Nimi? Johanna Wahlbeck. Kotipaikka? Helsinki. Mikä on sun lempipaikkasi maailmassa? Oikeastaan monikin, mutta mulla on erityinen viehtämys esimerkiksi tuliperäisiin saariin. Mikä on sun yrityksesi nimi? Johanna Wahlbeck Oy. Mikä on sun koulutustausta? No se onkin sitten pitkä luettelo. Filosofian maisteri, sitten muun muassa kuvataidepsykoterapeutti, perhe- ja paripsykoterapeutti, työnohjaaja. On muitakin, mutta ehkä noin on ne pääasialliset. Mikä on se yhdistävä tekijä sun erilaisten työnkuvien yllä? No oma asiantuntijuus, läsnäolo ja kuvan voima. Eli mulla on mun kanssa on mahdollista tehdä myös, ei pelkästään, mutta myös kuvallisia tehtäviä sekä parien kanssa, perheiden kanssa, yksilökuvataide, psykoterapia-asiakkaiden kanssa, ryhmien kanssa, sitten toisaalta myös kursseillani ja sitten myös työnohjauksessa. Ja sitten on myös mahdollisuus mennä taidematkoilla tutkimaan näyttelykuvia yhdessä. Mikä on sun lempiväri? No muun muassa tämä tietynlainen pinkki on yksi, mutta sitten viime aikoina esimerkiksi mintun vihreä ja itse asiassa tuo liila on lapsuuden väriskaalasta palannut viime aikoina näihin lähi-intohimoväreihin, mutta niitä on paljon. Mitä sä haluaisit tehdä sun työssäsi enemmän tai lisää? No just tällä hetkellä mä haluaisin lisää taidealan ihmisten kanssa töitä. Eli mä oon tehnyt esimerkiksi tällaisia taidealan yrittäjien ja työttömien valmennuksia, niin esimerkiksi niitä mä haluaisin tehdä lisää ja mentoroida vielä enemmän. Mikä on sun lempieläin? Niitäkin on monta, mutta nyt tulee mieleen ihana koala, joka myös päästää niin kuin yllättävän mahtavan kuulosia, ei niin pienen ja söpön eläimen ääniä, kun sitä kuuntelee. Mikä on sun lempiruoka? Niitäkin on monia. Mä rakastan ruokaa, mutta ehkä mä tykkään myös syödä värejä, niin esimerkiksi joku semmoinen itämainen värikäs annos. Sitten viimeisenä voisi olla, että onko sulla jotain mottoa tai semmoista voimalausetta? No yrityksellähän on muun muassa tämä kuvataide ja kuvallinen ilmaisu kuuluu kaikille. No joskus mä oon hokenut tällaista, että aurinko paistaa sisälleni ja lävitseni. Kiitos. Piirtämisen voima. Yeah. Piirtämisen voima. Piirtämisen voima. Piirtämisen voima. Piirtämisen Tervetuloa mukaan Piirtämisen voimaan ensimmäiseen podcast-jaksoon. Tänään meillä on vieraana Johanna Wahlbeck ja hän on kuvan voiman sanansaattaja. Törmäsin häneen yllättäen ja onnekseni ja huomasin, että meillä on tosi paljon sellaisia yhtäläisyyksiä ja asioita, joidenka puolesta me puhutaan kummatkin. Tässä jaksossa me kuullaan Johannan tarinaa ja taustaa ja siitä, mitä kaikkea hän kuvan kanssa tekee nyt työssään. Me saadaan kuulla esimerkkejä, miten kuva- ja asiakastyö toimii ja miten se voi olla apuna esimerkiksi puhumattomien asiakkaiden kanssa. Lisäksi me kuullaan vinkkejä, miten työnohjauksessa voi käyttää piirtämistä. Me saadaan tehdä yksi harjoite yhdessä, eli ota ihmeessä mukaan myös kynää ja paperia, niin voit lähteä heti mukaan tähän harjoitteeseen. Ja lisäksi me saadaan kuulla muun muassa siitä hetkestä, joka muokkasi Johannan ajattelua kaikesta piirtämisestä ja taiteen tekemisestä. Tervetuloa mukaan! Mulla on semmoinen lämmittelytehtävä tähän, että piirrä siihen paperiin jotain, mitä olet viimeksi piirtänyt. En tule tarkistaa, onko se totta, mutta silleen suurin piirtein. Mä otan sulta itse asiassa kans paperin. No niin. Sä saat vähän aikaa vielä viimeistellä, mutta ei tarvi olla ihan exakt.
Tämä on tämmöinen nopea versio siitä. Joo. Okei. Mulla on täällä studiossa nyt Johanna Wahlbeck. Ja kerro vähän, että mitä sä oot piirtänyt siihen paperiin ja sitten sen kautta voitaisiin mennä siihen, että kuka olet ja mitä teet. Näytäks mä tätä? Sä voit näyttää sitä. Voit näyttää tonne itse asiassa. Ja siinä näyttäisi olevan tommonen puu. Joo, kelopuu. Kelopuu. Joo. Joo, kyllä. Ja jonkinlainen kuu tai Joo. sitten maaginen aurinko. Mikä tarina tähän liittyy? Mä oon siis tosi pienestä alkaen piirtänyt ja mä oon viimeistään siinä ala-asteen puolivälissä alkanut piirtää tosi paljon näitä kelopuita Ahaa. ja eli lehdettömiä puita. Voihan se olla tietenkin myös vaikka talvella kuvattu, mutta niin kuin näkyy, niin tässä on vähän tämmöistä ruohoviittausta. Totta. Niin, no siis en mä tiedä miksi mä niitä oon piirtänyt, mutta oon mä sitten joskus myöhemmin maalannut semmoisen ison maalauksenkin, missä on yksi ja sitten paljon värejä siinä ympärillä. Joo. Ja nimesin sen elämänpuuksi. Sehän Joo. on tämmöinen klassinen, Niin. arkkityyppinen Kyllä. symboli, niin se voi olla niinku, sehän voi symboloida monia asioita, se riippuu aina tekijästä, mutta mä en ole sitä niin kuin mä usein muutenkin ajattelen, että ei sitä ole pakko analysoida, mitä piirtää ja sen takia meillä on myös kuvallinen ilmaisu, että kaikkea ei voi sanottaa, mutta voihan se välillä esimerkiksi joskus asiakkaille mä oon antanut vaikka semmoisen tehtävän esimerkiksi työnohjauksessa, että jos olisit puu, niin kuin ammatillinen puu, niin missä sun juuret on ja mitä vaikka tähtihetkiä kasvaa oksillasi ja sitten ihmiset voi niin kuin täysin vaikka ei esittävästi niin kuin viiva ja pallo tai viiva ja monta viivaa. Siellähän on niin kuin egyptiläisissä hieroglyfeissäkin näissä erilaisissa kuvaelmissa, niin sielläkin on tosi semmoisia yksinkertaisiakin puita, että on niin kuin vaan viivoja, niin sitten mä niinku madallaan sitä kynnystä, kun ihmiset hän usein kokee, että ei osaa piirtää, niin, ja sitten muistutan, että tässä tehdään nyt itselle ja tätä niinku tilannetta varten ja pohdinta avuksi, eikä niin, että se tulee näyttelyyn, mutta joka tapauksessa niin sitten ihmiset tekee näitä ja se on niinku aina jotenkin ihanan, mun mielestä se on just se yksi ihanuus piirtämisessä, että se on aina niin yksilöllistä ja sitten ihmiset voi siinä tehtävässä vaikka kirjoitella sinne sitten halutessaan vaikka jotain sanoja sinne juuriin ja vaikka niinku, miten se puu kasvaa, niin mitä kohti itse haluaa niinku mennä ja niin edelleen. Sitten joskus mä kysyn kanssa, että onko siellä niinku, millainen voi halutessaan kuvitella sitä ympäristöä, että onko siinä lähellä muita puita tai miten sen niinku ajattelee. Siis puu on kyllä tosi hyvä metafora ja toimii aika moneen tuommoiseen kartoitustehtävään. Ja siis tietenkin tämä lämmittää, kun olen lehtipuu. Niin, sekin vielä. Että kai aina lehtipuut on käyttistä, vaikka tämä nyt on tämmöinen lehdetön puu. No mäkin, mun nimi, sukunimi Wahlbeck, niin se itse asiassa täsmälleen siinä kirjoitusasussa, missä se on, kun se on ECK, niin tarkoita niinku mitään, mutta mä oon ainakin ajatellut, että se voisi olla semmoinen niinku maisema, että siellä on niinku jotain tavallaan niinku tällaisia kukkuloita ja sitten niinku semmoista niinku vihreätä. Joo. En mä tiedä, ehkä mä oon usein myös piirtänyt niinku maisemia, missä on vaikka yksi puu, niin kato, ehkä se on se mun mielenmaisema ja sitten minä siellä. Totta. Siellä nummilla. Siis sä puhuit jo tuossa, kerroit, että teet asiakastyötä. Ja siellä myös käytät näitä taidemetodeita, niin se on yksi syy, miksi tietysti tänne halusin sinut puhumaan piirtämisen voimasta. Että miten hyödynnät näitä taidemetodeita sun työssä ja minkälaisia vaikutuksia niillä on. Mutta ehkä sillä taustatuksena vielä, niin jos kerrot, mitä kaikkea sä teet ja miten sä oot päätynyt yrittäjäksi. Mun tekee mieli kertoa yksi semmoinen pieni tarina lapsuudesta liittyen tähän piirtämiseen, että mä oon aina piirtänyt paljon, niin kuin nyt lapsena itse asiassa aika moni on, silloin ei ole niitä estoja vielä niin paljon kehittynyt, mitä sitten myöhemmin ikävä kyllä jotkut opettajatkin aiheuttaa. Mutta niin siis aikoinaan me tehtiin mun veljen kanssa joulukortteja, kun mä olin alle kouluikäinen ja me tehtiin niitä siinä lattialla ja sitten mä muistan, kun mä yhtäkkiä ajattelin, että miksi pitäisi tehdä just niinku tietynlaista.
että jos mä teen vaikka väärällä kädellä nyt vähän näitä niin kuin huvikseni, niin mä ajattelin, että silloin mä oon jo niin kuin, tavallaan niin kuin lähtenyt sille tielle, että sitä voi nimenomaan niin kuin esimerkiksi rentoutua piirtämällä ja just, että sitä ei niin kuin tarvitse tehdä tietynlaista. Mun teki mieli sanoa toi, koska tavallaan niin kuin myöhemmin sitten yrittäjänä on miettinyt, että siinä on ollut niin kuin semmoinen mun menetelmätyylin niin kuin siemen. Ja mullahan ei ole semmoista niin kuin, niinkään, että mä käytän jotain tiettyä menetelmää ja sitten opetan just sitä, että tämä on ykkösvaihe ja sitten kakkos, vaan mä enemmän niin kuin kehittelen niitä lennosta niihin tilanteisiin, mutta sitten tosiaan, ja puutehtäviä esimerkiksi tietenkin monet on maailmassa tehnyt totta kai, mutta mulla on siihen niin sellainen oma versio, mitä sitten mä oon tullut käyttäneeksi, että näitä on tämmöisiä, jotka sitten välillä toistuu, mutta se on aina niin kuin tilanteen mukaan. Mutta siis mä olin tosi niin kuin taiteellisesti suuntautunut ja lähdin sitten niin kuin, hain erilaisiin niin kuin kouluihin, mutta että mä pääsin sitten opiskelemaan taidefilosofiaa, eli estetiikkaa taidefilosofian linjalle Helsingin yliopistoon. Ja sitten mä olin jo käynyt sitä ennen avoimessa yliopistossa sekä psykologian opintoja että sitten silloisessa taideteollisessa korkeakoulussa taideteoriaopintoja. Ja sitten siinä kävikin niin, että mä tein kaikki mun niin kuin taidefilosofian seminaarityöt ja kandintyön ja gradun sitten niin kuin psykoanalyyttisestä estetiikasta ja tarkemmin postjungilaisesta, eli niin kuin C.G. Jungin teorioita, kun on monet kehitelleet, niin sitten postjungilainen olisi vähän semmoista, että kehitetään niin kuin johonkin tarkoitukseen eri suuntaan, eikä pelkästään niin kuin mietitä sitä alkuperäistä. Mutta sitten mä halusin itse asiassa taideterapeutiksi jo silloin joskus 90-luvun lopussa. Mä muistan, että mä oon niin kuin esimerkiksi taidekoulu maan pääsykokeissa sanonut, että mä haluaisin tulevaisuudessa taideterapeutiksi. Mä muistan, että siihen ei suhtauduttu siellä kauhean positiivisesti, että mä en halua vaan taiteilijaksi. Tai sitähän on niin kuin monesti tämmöisiä niin kuin taidemaailman sisälläkin niin kuin välillä tällaisia ennakkoluuloja, että pitäisi olla niin kuin taidetta taiteen vuoksi. Ja sitten mä oon taas tämmöinen, niin kuin, että sitä käytetään myös, mutta mä oon enemmän semmoinen, että mä ajattelen, että on monenlaisia tapoja, miten piirustus voi olla niin kuin mukana ja taide voi olla mukana, että se ei ole niin kuin ainoastaan se institutionaalinen taideteoria, mikä on niin kuin se, vaikka se on hyvä, että se on olemassa ja hyvä, että on taidemuseoita ja gallerioita, että se pitää sitä puolta myös niin kuin näkyvillä, ettei se pääse jäämään jalkojen alle. Mutta joo, sitten mä päädyin myös siis töihin taidemuseoon. Mä olin muissakin töissä, mutta pisimpään mä olin tuolla Emmassa ja mä koen, että se on niin kuin aina mulla semmoinen niin kuin kotimuseo. Se on ihana museo. Joo, että mä sieltä sitten hyppäsin kokoaikaiseksi yrittäjäksi itse asiassa tasan 10 vuotta ja 1 päivä sitten, eli 1.3. Kiitos. 2016 mä perustin yrityksen jo 2014, mutta tosiaan hyppäsin kokoaikaiseksi silloin tasan 10 vuotta sitten. Mutta että siinä välissä mähän sitten olin vähän opintovapaallakin välillä, kun mä tein sekä kuvataidepsykoterapian perusteet, että sitten erityistason tämän 4-vuotisen kuvataidepsykoterapiakoulutuksen ja sitten mä opiskelin myös työnohjaajaksi. Ja tosiaan näillä sitten hyppäsin ja sitten myöhemmin tässä on nyt niin kuin yrittäjyyteenkin liittyen tullut opiskeltua, että esimerkiksi palvelutuotteistamisen erikoisammattitutkinto ja yrittäjän ammattitutkinto ja sitten viimeisin on nyt, että mä valmistuin perhe- ja paripsykoterapeutiksi viime vuoden toukokuussa. Ja sitten lyhyitä koulutuksia myös. Nyt mulla on tällä viikolla syventävät opinnot tuosta tunnekeskeisestä yksilöterapiasta. Niin, mutta sehän on niinku tämmöinen tietynlainen jatkuva kouluttautuminen, on myös niinku eettistä tällä alalla, että pysyy niinku freesinä tietyssä mielessä nämä ajatukset. Mutta mä käytän niinku muitakin menetelmiä kyllä esimerkiksi työnohjaajana kuin kuvallisia, mutta se on ehkä semmoinen niinku erottautumisjuttu ja mulla on niinku paljon laajempi skaala sitten siinä sekä niinku itse piirtämistä ja maalaamista, mutta myös sitten niinku valmiita kuvia ja valokuvausta ja monenlaista, mitä voisit käyttää. Ja jotkut tilaakin mut sen takia, mutta sitten jotkut ei tilaa sen takia ja siellä on sitten välillä tilanteita, missä mä sitten voin ehdottaa ja mä muistan, että joskus aikaisemmin urallani, niin mä huomasin, että joskus mä
sain kiinni itseni niin kuin ennakkoluuloisuudesta, että mä jotenkin niin kuin joskus oletin, että nyt ei haluta sellaista, kun sitä ei ole mainittu ja näin, mutta sitten kun mä ehdotin, niin mulle joskus sanottiin, että olisit ehdottanut jo aikaisemmin, niin nyt kyllä mä yritän sitten silleen, mutta tietenkin sitä niin kuin ei voi kaikkea koko ajan ehdottaa, mutta mä oon huomannut, että kannattaa kyllä tuoda tämäkin mahdollisuus sitten esille. Mä oon monesti sanonut, jossain mun nettisivuillakin lukee, että kuvallinen ilmaisu kuuluu kaikille. Et jotenkin niin kuin mä ajattelen, että tekstin ja sanojen suhteen no tietenkin meidän täytyy kommunikoida, mutta muutenkin musta tuntuu, että se on niin kuin vapaampaa, että se ei niin kuin kuulu pelkästään kirjailijoille. Mutta sitten jotenkin tämä kuvallinen ilmaisu, niin vaikka me käytetään esimerkiksi Instagramia ja silleen ollaan niin kuin kuvavirrassa, niin se, että ihmiset niin kuin valjastaisi sitä myös oman hyvinvointinsa palvelukseen ja ylipäätään niin kuin lähtisi niin kuin nautiskelemaan siitä piirtämisestä esimerkiksi, niin se on välillä niin kuin kiven takana, mutta mä oon kyllä päässyt todistaa senkin suhteen niin kuin ihania hetkiä ihmisten kanssa, kun he löytää niin kuin sen. Ja esimerkiksi meillähän niin kuin sekin vaihtelee tietenkin, että kuinka niin kuin, värisuuntautuneita ollaan. Mä ajattelin, että me ollaan selkeästi värisuuntautuneita, rakastetaan kirkkaita värejä, mutta että tietenkin se vaihtelee ihmisillä, mutta esimerkiksi just on ollut sellaisia tilanteita, missä ihmiset on niinku löytänyt tavallaan esimerkiksi sellaisia värejä, jotka itteelle tuo energiaa. Ja sitten sekin voi olla niinku iso muutos, kun niinku tuo vaikka sinne työhuoneeseen sitten niitä. Tai niinku lähtee nautiskelemaan siitä, että sä voit vaan niinku värittää esimerkiksi niinku itse vaikka silmät kiinni niinku jotain, sitten väritellä niitä kuvioita sieltä. Tai sitten maalata just niinku niillä sävyillä. Niinku, just, että ei siihen tarvitse tulla mitään. Ja sitten siinä voi kuitenkin niinku nähdäkin kaikenlaista, kun meidän aivothan on sellaiset, että ne, niinku, kun me nähdään jotain ei-esittävää, niin ne aina hakee sieltä jotain niinku tuttua, niin mä ajattelen, että sekin on niinku sellainen, että sit avautuu semmoiset ihanat assosiaatioketjut ja sit usein, kun meillä on tämmöinen symbolinen funktio tavallaan mielessä, niin me päästään sitä kautta myös jonnekin sinne meidän oman mielen kuvamaailmaan ja sitten me voidaan saada kiinni asioista ja jotenkin niinku, siinä on vaan niin paljon niinku rikkautta ja jotenkin niinku, se on kyllä yksi semmoinen muakin ajava voima, että mä haluan sitä, niin kuin just sitä kuvan voimaa levittää. Ja ihanaa, kun tässä sun kanssa päästään tästä niin kuin kunnolla puhumaan, niin tämähän on just sitä. Kyllä. Niin mä koen, että tavallaan tästä täytyy puhuakin, koska sitä ei ehkä näy niin vahvasti sitä, just tätä, että minkälaista merkitystä se voi antaa ihmisille. Niinpä. Niin tämä on nyt yksi väylä, että missä me voidaan tuoda tätä kuvan voimaa ja piirtämisen voimaa esiin. Kyllä. Mutta jos palataan vielä sinne, kun aloitit sieltä lapsuudesta, ja se oli musta kauhean mielenkiintoista, niin sanoit, että sä oot ollut aina kuitenkin tavallaan suuntautunut sinne kuvataiteisiin. Onko sulla ollut sellaista vaihetta sitten, jossa sitä olisi niinku torpattu tai olisi ollut joku semmoinen opettaja tai että sä olisit kokenut sellaista vastustusta, vai onko se ollut sulle aina luontevaa tosiaan ja semmoinen, mikä on vetänyt sua puoleensa? Joo, no mä oon tietenkin niinku onnekas siinä mielessä. Mä luulen, että mulla ei ole ollut sellaista niinku torppausta siellä niinku alussa. Kyllähän mä sitten, kun esimerkiksi niihin taidekouluihin pyrin niinku omilla maalauksilla ja valokuvilla ja näin, niin sinnehän mä en päässyt. En mä kyllä pyrkinytkään monta kertaa, mutta mä en ole pitänyt siis itsekin näyttelyitä ja näin. Nyt siitä on niinku muutama vuosi aikaa kuin viimeksi, ja sitten mä aikoinaan tein niinku levyn kanssa taidetta ja monenlaista, mutta että tavallaan niinku siinä mielessä mua ei ole niinku torpattu, että olisi siellä koulussa ollut joku. Mutta mä muistan näissä taidekoulupääsykokeissa, niin jotain kommentteja oli tämmöisiä, että sulla on nyt aivan liikaa tässä niinku aiheita samassa, mutta kun mä tykkään niistä sellaisista, niin että ne mun omat työt on aika sellaisia ehkä vähän monimutkaisia. Mitä mä välillä opetankin, että mullahan on esimerkiksi näitä tämmöisiä kuva- ja asiakastyökursseja, missä mä opetan niinku erilaista asiakastyötä tekille, niinku, että miten voi niinku kuvaa käyttää vuorovaikutuksen apuna niinku sairaanhoitajista terapeutteihin ja erityisopettajiin ja monenlaista. Joo. Se on mun mielestä ollut myös ihana rikkaus niissä, että siellä on niinku erilaisia ammattilaisia ja sitten kuitenkin se ryhmä myös antaa toisilleen paljon sekä ideoita että muutenkin.
kun sä pidät näitä kuva- ja asiakastyökoulutuksia, niin huomaatko sä, että siellä ihmiset aluksi vastustaisi sitä, vai hakeutuuko sinne sellaiset ihmiset, jotka on jo niinku tavallaan valmiiksi avoimia siihen työskentelyyn? Kyllä siellä on ollut siis paljon ihmisiä myös, jotka joilla on niinku niitä, että tuntuu just, että en osaa ja näin, mutta he on kuitenkin päässyt sen kynnyksen yli, että tulee kurssille. Kyllähän mä niissä kuvauksissa myös korostan, että se ei tarvitse niinku osata mitään, että se motivaatio riittää. Mutta kyllähän sitten on niinku käynyt just sitä, että ihmiset on niinku löytänyt sen ilmaisun. Se on niin ihanaa todistaa. Silloin kun mä pidin aikoinaan 2017 ensimmäisen kurssin, niin siis mähän niinku itkin sen niinku kurssipäivän jälkeen, koska mulla oli niin merkityksellinen olo, että oli päässyt niinku jotenkin yhdistää sitä osaamista ja sitten ihmiset niinku saa siitä irti, niin se on kyllä niinku se on tosi ihanaa, kun ihmiset löytää ja antaa itselleen luvan käyttää sitä täydellistä ilmaisua. Kyllä. No miten kuvaa käytetään sitten tuossa asiakastyössä esimerkiksi? No siis sehän niinku riippuu tosiaan niistä tilanteista aina se tilanne edellä eikä tehtävä edellä, mutta esimerkiksi ei pelkästään, mutta puhumattomien asiakkaiden kanssa, jos laittaa siihen väliin esimerkiksi A3 kokoisen paperin ja sitten on vaikka just jotain piirtämisvälineitä, sellaisia pienen kynnyksen esimerkiksi liituja tai riippuen just siitä asiakkaan niin kuin motorisestakin, että millaisia ne on. Mutta että siihen jos vähän niin kuin vaikka laittaa viivaa ja katsoo toista samaan aikaan ja sitten odottaa, niin sieltä voi tulla vastaus, vaikka ei esimerkiksi pystytä puhumaan. Ja se voi olla niin kuin tosi maagista, että saa sen niin kuin kontaktin ja sitten siihen voi yhtäkkiä niin kuin tulla niin kuin ties mitä ja pystyy, niin kuin, ei se ole mikään edellytys, että niin tapahtuu mutta niin kuin sille, että se olisi onnistunut, mutta onhan sitä niin kuin sellaisia ihmeitä niin kuin sekä itsellä että mun asiakkailla sitten ollut, missä niin kuin puhumattomat alkaakin puhua esimerkiksi. Tai se muuttuukin niin kuin jäsentyneemmäksi se puhe ja ylipäätään, että saa sen niin kuin kontaktin. Että siihen ei välttämättä aina tarvii sanoja ja yksi, mitä niillä kursseilla niin kuin opetetaan, on just se, että miten se yhteinen piirtäminen esimerkiksi voi onnistua ja harjoitellaan sitten toisten kanssa, niin kuin esimerkiksi kurssikavereiden kesken, tai sitten kun nyt on viime vuosina aika paljon ollut etänä näitä, niin sitten voi niin kuin sieltä arjesta ottaa vaikka jonkun perheenjäsenen, ei tietenkään hän ole asiakas, mutta siihen niin kuin kokeiluun, että millaista se voi olla. Ja sitten siellä on niin kuin muunkin tyyppisiä, niin kuin, että ei se ole pelkästään sitä yhteisessä piirtämistä, mutta mun mielestä se on niin kuin hyvä esimerkki siitä kuvan voimasta. Ja se ei tarvitse olla niin kuin isoa tai edes mitään esittävää, että sittenhän mä opetan myös, että miten niin kuin, esimerkiksi teoreettisesti, niin kuin, että miten kannattaa vastata, jos mihin pyrkii ja näin, että kyllähän semmoisiakin käydään siellä, mutta se pääasiahan on se niin kuin läsnäolo niin kuin kaikessa asiakastyössä ja sitten se, mutta se on vaan niin, Tosi mielenkiintoista toi, että miten se voi olla kommunikaation väline just semmoiselle, jolle se puhe tai niinku tavallaan tämmöinen tekstimuotoinen hirveän voimakas. Niinpä. Ja minkälaisia onnistumisen tarinoita sä oot kuullut sitten näistä? Et se voi olla joskus niinku ihan vaan sitä, että asiakkaat, jotka on ollut vaikka niinku apaattisia, niin saakin jotain niinku iloa. Tai niinku esimerkiksi, jos on ryhmä, mitä ihminen vetää, niin siellä niinku sitä ryhmäytymistä tapahtuu enemmän. Et sehän on niinku, ja tavallaan ne niinku pienet asiat voi olla tosi suuria. Et ei se niinku, eihän niinku missään näissä muutenkaan ole niinku mitään taikasauvaa, että jotain menetelmää tekee ja sitten yhtäkkiä niinku kaikki. Joo, että kyllähän niinku aha-elämyksiä voi tulla, mutta sittenhän täytyy siellä niinku oman ammatillisuuden kautta sitten niinku miettiä, että just, että miten niitä aha-elämyksiä sitten vie siellä niinku eteenpäin. Ja toistohan on aina näissä niinku tärkeää. Mutta sitten kun tekee jotain kuvaa, niin sehän niinku on myös semmoinen, mihin voi palata. Et se, että me niinku katsotaan sitä kuvaa, niin se voi myös palauttaa meidän mieleen niinku esimerkiksi jonkun keskustelun tai vaikka asiakastilanteen niinku eri tavalla. No mutta sen lisäksi, että sä koulutat muun muassa tätä kuva- ja asiakastyökoulutusta, niin sä teet myös itse tosiaan taideterapeuttista työskentelyä ja työnohjausta. Joo. Millaista
se on ollut ja kerro jotain, miten sä hyödynnät sitä taidetta ja kuvallista tekemistä tuossa sun työssä? Joo, no kuvataide psykoterapiassahan sielläkään ei ole niinku pakollista tehdä kuvia, mutta siellä on aina se niinku välineistö mukana ja aina sitä on mahdollisuus käyttää ja sehän on sitten, jos on niinku lyhyt prosessi, niin voi olla, että se on niinku vähän semmoista täsmäteemoitetumpaa, mutta sitten mitä pidempi prosessi, niin sitä vapaampaa se ilmaisu on. Mutta sitten ja siellähän ei tarvitse myöskään niinku asiakkaan osata mitään. Ja mä oon tehnyt siis kaiken ikäisten kanssa että sekä lasten, nuorten että aikuisten ja ryhmien, että siinä on sitten myös niinku kohderyhmittäin vähän niinku eroja, mutta se perusperiaate on just se, että on aina näitä välineitä ja sitten niinku se on aina mahdollista käyttää myös sitä kuvallista ilmaisua. Joo. Mutta sitten työnohjauksessa mähän käytän niinku kuvallisen ilmaisun tehtävien lisäksi sitten niin kuin paljon muitakin, ja siinä on aina pääasiallinen se luottamuksellinen keskustelu ja sen niin kuin ohjaaminen. Sitten on esimerkiksi priorisointityökaluja ja tämmöisiä, mitä mä oon paljon käyttänyt, mutta sitten tosiaan niin kuin tilanteen mukaan, että esimerkiksi jos on vaikka sellainen ryhmä tai yksilö, joka nimenomaan tämän kuvallisen ilmaisun käytön takia mut on valinnut, niin sitten mä voin ehdottaa vaikka jo siinä niin kuin aluksi, että tehdäänkö jotain tavoitekuvaa. Eli sehän voi olla vaikka ihan sellaista, että piirretään tai maalataan jotain muotoja ja värejä liittyen siihen, että mikä se fiilis on, mikä halutaan, että olisi tässä sitten niin kuin lopuksi. Tai sitten voi olla, että tehdään jotain kollaasia. Ja sitten tämmöiset tavoitekuvat on mun mielestä esimerkiksi erityisen niin kuin tehokkaita, koska niin kuin sanoin, niin kun katsoo kuvaa, niin voi palauttaa mieleen. Kyllä. Niin sitten tavallaan se tavoitteen pitäminen mielessä, että esimerkiksi ottaa kuvan siitä omasta piirustuksesta ja pitää sitä vaikka jossain kansiossa ja välillä katsoo sitä tavoitetta, niin sehän niin kuin todella sitten ohjaa sitä vaikka valikoivaa tarkkaavaisuutta, että huomaa ne mahdollisuudet siihen ja näin. Ja sitten esimerkiksi tiimit tutustuu toisiinsa niin kuin eri tavalla, kun siinä on jotain, esimerkiksi joku valokuvaustehtävä vaikka liittyen niin kuin heidän se voi olla vaikka arvoihin liittyvää, mutta että se tulee niin kuin siitä keskustelusta, että mistä siinä on puhuttu ja sitten kun ne on myös tavoitteellisia prosesseja, niin mitkä ne heidän määrittelemät tavoitteet on, kun työnohjauksessa ne määritellään niin kuin sen prosessin sisällä, eikä niin kuin, että meillä on aluksi tämä tavoite ja sitten mennään sitä kohti joka tapauksessa, että se on siinä mielessä niin kuin, siinä on enemmän mahdollisuuksia kuin esimerkiksi niin kuin tuommoisessa ainakaan perinteisessä valmennusprosessissa, missä on tilattu tätä tavoitetta varten ja sitten sinne mennään, vaan se on silleen, että me mennään sinne ja sitten mä kysyn, että okei, että tilaus on tämmöinen ja otetaan se huomioon, mutta mikä on nyt se, mitä tässä halutaan tavoitella ja sitten yhdistetään se keitto niin kuin aineksia, mitä sieltä tulee ja sitten mä voin niin kuin ehdottaa. No esimerkiksi tämä ammatillinen puu on semmoinen, mikä sitten välillä on myös tullut mukaan. Ja, että ne on niinku, sit välillä on esimerkiksi tehty työnohjauksellinen lautapeli. Eihän siihen, niinku, se on aivan mahdollista. Kyllä. Ja sekin on niinku, siinä voidaan sitä pahville semmoista lautaa piirrellä ja siellä voi olla voidaan vaikka tehdä semmoisia kortteja, missä on tehtäviä ja siellä voi olla vaikka just jotain kuvallisia tehtäviä myös jossain kohtaa ja että tämmöistä niinku pelillistämistäkin niin on aivan mahdollista tehdä. Mistä sä niin kun oot löytänyt näitä metodeja tai miten sä oot oppinut niitä? Löydät sä niitä siinä samalla, että hei no tämmöistä voisi kokeilla tähän vai onko se tullut siinä koulutuksen mukana vai? Niin, no kun sitä mä mietin, että mun mielestä mulla on aina ollut näitä siis Siis toki mä oon tietenkin näistä koulutuksista saanut ja sit mä oon käynyt erilaisissa konferensseissa ympäri maailmaa, että kyllähän mä niinku aina välillä poimin tietenkin jotain ja mä ajattelen, että ihminen ylipäätään, niin meillähän voi tulla niinku samanlaisia ideoita kuin jollekin toiselle ja sitten toisaalta me tiedostamattakin poimitaan niinku tietoa, että mistä kaikkialta, mutta kyllä mä oon niinku sellainen ideoija, että aika paljon ne niinku syntyy sit siinä hetkessä, mutta tietenkin kun on tehnyt pitkään,
niin sitten on just jotain sellaisia, jotka niinku, että okei, tähän voisi sopia nyt tämä. Mutta esimerkiksi yksi kerta mä otin mukaan niinku semmoisia vanhoja valmiita kuvia, mitä mulla oli työhuoneella. Mä en edes ollut varma, miksi mä otan niitä mukaan, mutta sitten se tulikin semmoinen tilanne siinä sen päivän aikana, kun mä usein sit asiakkaiden tiloissa kanssa kierrän. Missä mä sitten ehdotin, että hei, että haluatteko te käyttää näitä ja niinku tehdä siihen sitten niinku teidän lisiä ja liittyen tähän aiheeseen. Ja sittenhän se oli niinku just jotenkin, että se on vähän niinku tuommoista intuitiivistakin välillä. Onhan se semmoista luovaa myös. Siis mä ajattelen, että sitten mä oon joskus huomannut, että jos on vaikka joku tosi paineistettu tilanne ja mä huomaan, että mun on jotenkin niinku jäykkänä, niin mä huomaan, että mun on vaikeampi sitten niinku keksiä näitä. Ja ehkä semmoisissa tilanteissa sitten mä niinku on ehkä, mietin just, niin kuin, että okei, että mulla on nyt näitä, mitä mä voin ehdottaa, mutta varsinkin tarpeeksi hyvä yhteys ja rentous, niin sit siinä pääsee, niin kuin, että sit tulee semmoisia oikein niin kuin, Niin, ja voi luovasti soveltaa niitä, sitä työskentelyä. Hakeutuuko sulle tosiaan näihin asiakkaiksi suurin osa sillä, että he nimenomaan haluaa sitä, että siinä on mukana jonkinlainen taiteellinen työskentely tai sen aspekti, vai onko se monille yllätys? No mä luulen, että ei se niinku hirveän iso yllätys ole, koska kuitenkin monet sitten katsoo netistä, että kuka tämä tyyppi on, ja useinhan näihin liittyy kuitenkin myös se semmoinen haastattelutilaisuus, tai he on niinku aika paljon mua tutkineet ennen kuin ehdottaa, mutta ei ne ole kaikki siis tosiaan tällä kulmalla, että niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin sit mä oon niin kuin kantapään kautta oppinut, että kannattaa vähän useammin ehdottaa niillekin, jotka ei ole mua sen pohjalta valinnut. Ja sitten toisaalta mä ajattelen, että kyllähän se on niin, että mun kanssa voi muullakin tavalla toimia, että ei se ole mikään todellakaan pakollinen juttu. Ei se ole edes taideterapiassa pakollinen, mutta ei niin kuin todellakaan työnohjauksessa. Ja sitten mä itse tykkään niin kuin usein puhua sille laajemmin niin kuin kuvallisista menetelmistä, ja se voi olla joskus jotain valmiita korttejakin, ja siihenkin mulla on tämmöisiä lainausmerkeissä omia pakkoja myös olemassa, mitä mä oon kerännyt. Mutta sitten mä niinku usein tykkään puhua sitten tämmöistä kuvataiteellisesta työskentelystä silloin, kun tehdään itse, että just niinku piirretään itse, tai on se sitten joku kollaasi tai maalaus tai näin, tai valokuvaus, että sitten se on niinku semmoista, että mä ajattelen, että kyllä se taidesana on myös semmoinen, että se vähän niinku ehkä se osaa voi vähän pelottaa tai karkottaa, mutta sitten mulla on siinäkin vähän semmoinen niinku kuitenkin tämmöinen missio taustalla, vähän niin kuin se, että se kuvallinen ilmaisu kuuluu kaikille, niin myös, että kuvataide kuuluu kaikille ja niin kuin taide ylipäätään, että mä yritän jotenkin sitä kynnystä madaltaa. Että mun mielestä se on aika jännä, kun on noissa kuitenkin taidehistorian ja taideteorian opinnoissakin ymmärtänyt, ja siellä aikoinaan, kun mä tein paljon muun muassa taidemuseo-opastuksia, niin hokenut sitä, että kyllähän silloin, kun noin 60-luvulla muuttui länsimaissa nämä taiteellisen ilmaisun tekniikat, niin siellähän puhuttiin niin kuin nykytaide, kun alkoi siellä suurin piirtein, niin puhuttiin paljon siitä, että tuodaan nyt niin kuin lähemmäs ihmistä se taide. Mutta sittenhän siinä tapahtui osittain niin kuin päinvastoin. Niin mun mielestä se on niin kuin jännä, mutta kyllähän niin kuin se, että on alettu käyttää vaikka niin kuin arkisia materiaaleja ja niin kuin tämmöisiä, niin sehän niin kuin on sitä niin kuin tuomista lähemmäs. Niin ehkä mä niin kuin omalta pieneltä osaltani sitäkin haluan niin kuin tässä tavallaan, että vaikka se sitten yrittäjänä voi niin kuin ehkä karkottaa jonkun, ja sitten mä ajattelen, että ehkä ne sitten, jotka ei karkotu, niin erityisesti haluaa. Ja sitten toisaalta mä yritän sitä, että semmoisissakin tilanteissa, missä mua ei ole tilattu sen kuvataiteellisen puolen takia, niin mä sitä niin kuin jossain vaiheessa kuitenkin sitä niin kuin tuon, että tämä on ihan mahdollista, ja just, että voi kynnystä madaltaa ihan vaikka silleen, että tehdään väärällä kädellä. Ja sitten just se muistutus, että mitä varten tämä on. Ja sitten jos välillähän ihmiset sit meinaa heittää ovella roskiin näitä, niin kyllähän mulla on se semmoinen niin kuin kuvallisen ilmaisun arvostuksen niin kuin suojeluvaisto, että sitten mä niin kuin yritän silleen, että anna sille mahdollisuus, että ota ainakin kuva siitä, että sä ainakin muistat, että mitä täällä tehtiin tänään ja mistä me puhuttiin paremmin. Ja sitten mä niin kuin tavallaan, mutta sittenhän niin kuin taideterapiapuolella, sehän on niin kuin vielä, kun siinä on se suojafunktio, nehän on niin kuin, tai puhutaan tästä container-funktiosta esimerkiksi teoreettisesti, että siinä niin kuin suojataan ihmisen niin kuin ajatukset ja kaikki, että siinä on niin kuin turvallista
niin kuin käsitellä mitä vaan, niin sehän on niin kuin osa sitä terapeuttista materiaalia, niin kuin sanat ja asiat, mutta myös ne kuvat, niin nehän on luottamuksellisia ja ne on niin kuin lukkojen takana kansiossa. Ja sittenhän jos asiakas heittää siellä roskiin, niin minähän ongin sen sieltä, koska se on niin kuin, en mä nyt sitä niin kuin tuo, että nyt väkisin, ja ihmisethän sitten kun prosessi loppuu ja saa ne omat kuvat tietenkin mukaan, niin eihän he ole pakko niitä katsoa. Niin. Se on heidän kuvia ja näin, mutta sen prosessin aikana niitä säilytetään, niihin voi palata. Mutta sitten se voi olla todella niin kuin ihana elämys myös jollekin, koska sehän kertoo myös siitä mun arvostuksesta häntä kohtaan, että mua oikeasti kiinnostaa ja mä haluan niin kuin säilyttää sen ja niin kuin se voi olla tosi tavallaan käänteen tekevä. Mä huomaan, että liikutun, mutta se on oikeasti, siis se voi olla yksi semmoinen niin kuin terapeuttinen käänne siinä. Ja mä ajattelen, että esimerkiksi siinä mielessä niin kuin se, että on kuvataideterapiaa myös olemassa ja tämä, niin se voi olla niin kuin tosi tällä tavalla niin kuin konkreettista, miten sen voi niin kuin jotenkin sen suojan ja kiinnostuksen niin kuin osoittaa. Ja sitten tosiaan voi palata siihen kuvaan. Onko siinä terapeuttisessa työskentelyssä niin enemmän sitä, että ihmiset tekee itse? Joo, on. Mutta sielläkin on niin kuin mahdollista esimerkiksi niin kuin lehdistä leikata kuvia ja näin. Ja niin kuin esimerkiksi valokuvaus on myös mahdollista. Ja näin, mutta se on niinku, siellä on niinku erilaisia maaleja ja piirustusvälineitä, monenlaisia. Mulla on ihan järjetön määrä niitä, nyt mä yritän, että mä hetken hankin lisää. Mutta ja sitten tietenkin niinku sellaisia, jotka ei erityisesti haise ja näin, että ei esimerkiksi perinteisillä öljyväreillä ei tehdä, koska se on liian niinku, siinä on se kemikaalivaara ja tämmöisetkin asiat pitää ottaa huomioon. Tai ei esimerkiksi voida niinku fiksatiivilla siellä niinku suojata näitä kuivapastelli töitä, mutta sitten jos asiakas erityisesti haluaa, jos hän haluaa, että sen tulee fiksatiivi, niin mähän sitten hoidan sen niinku toisaalla, mutta pääasiassa niitä ei tehdä, koska eihän mä voi, niinku, jos mä menen jonnekin fiksatiivilla spreijaamaan, niin mähän ei voi tehdä sitä jossain kadulla, missä joku näkee sitten sen kuvan, kun se on myös se luottamuksellinen, että mun pitäisi ajaa jonnekin niinku metsän keskelle ja sitten siellä niinku laittaa joku pressu johonkin, tarkistaa, että mitään ei ole missään ympärillä ja sitten niinku tehdä se ja häippästä paikalta. Näin, että pääasiassa ei tehdä. No nyt mä taas lähdin oksailemaan, että on niinku jotenkin, lähdin nyt niinku tonne. Mutta pidätkö sä vastaanottoa siis, että ihmiset tulee sun luo? Joo, siis Helsingissä on mun vastaanotto ja sittenhän etävastaanotto on myös mahdollista, että siinä mielessähän se on niinku ihan ympäri Suomen tai itse asiassa ulkomaille astekin mahdollista tehdä. Ja nämä työnohjaukset on enemmän sitten, jos on vaikka ryhmätyönohjaus, niin sitten usein asiakkaat haluavat, että mä tuun sinne heidän tiloihin, jos on yritykset tai sote-alan esimerkiksi organisaatiot. Onko joku semmoinen, mikä sä oot huomannut, että erityisen, tai että ehkä semmoiselle ihmiselle, joka tuntee niin kuin vastustusta siihen kuvalliseen työskentelyyn, niin mikä on niin kuin helppo jotenkin, millaisesta on helppo aloittaa tai mikä on niin kuin... No se tosiaan se väärällä kädellä tekeminen, vaikka silmät kiinni, esimerkiksi silmät kiinni jotain viivaa ja sitten silmät auki ja sitten sieltä voi väritellä ja sitten jos haluaa jotain hahmoja tuoda näkyviin, niin sehän on hyvin yksinkertainen ja hyvin helppo ja sitten se voi olla hyvin antoisa, esimerkiksi tämmöinen perinteinen. Mutta sitten se voi olla vaikka sitä, että otetaan läpinäkyvä tämmöinen lasipurkki ja katsotaan, miten ihanasti vesiväri leviää sinne, kun sä otat siveltimellä ja sitten sä kosketat sitä pintaa ja se leviää sinne. Se on muuten tosi meditatiivista ja rentouttavaa, suosittelen. Joskus kun mä oon suositellut, niin ihmiset on kertonut, kuinka he on sitten niin lähteneet tätä tekemään, niin suosittelen. Sehän on niin semmoinen läsnäoloharjoituskin. Mutta siis usein niin sit myös se, että voidaan niin lähteä tutkimaan niitä välineitä, että mitä jos lähdetään testaamaan. Että ei tarvitse tehdä mitään kuvaa, mutta voi lähteä niin testailemaan, että onko siellä jotain semmoisia vaikka kyniä. Mulla on esimerkiksi monenlaisia värikyniä, monenlaisia tusseja, erilaisia liituja ja maaleja, niin että lähteekö testailemaan. Ja usein se voi sitten olla, että sehän on niinku se
valkoisen paperin kammo sit välillä just sellainen. Ja sitten voi just vaikka aloittaa niin kuin silmät kiinni, ottaa vaikka jotain väriä ja laittaa johonkin ja sitten miettiä. Ja sitten se ei-esittävyys, että ei tarvitse esittää mitään. Että et voi vaikka miettiä, että jos se, mistä ollaan puhuttu, että millainen se vaikka tunne on. Ja mä ajattelin, että mun mielestä tunnetyöskentely ei ole niin kuin ainoa, mitä voidaan kuvallisesti tehdä, eikä esimerkiksi ainoa kohderyhmä ole nämä, jotka ei puhu tai puhuu vähemmän. Mutta et se on niinku semmoinen, mihin me päästään suoraan niinku tavallaan tunteisiin. Ja sitten toisaaltahan siinä niinku myös se väline, että mikä on. Että mä joskus tapaan sanoa, että jos on vaikka semmoinen niinku helposti leviävä väline, niin sitten niinku voi olla, että lähtee aika leviämään nämä tunteet. Mutta sitten jos on vaikka aika niinku kontrolloitu ja pitäisi just saada vapautua, niin mä ajattelen, että sitten niinku voi olla, että se on ehkä niinku, että mä ehkä ehdotan, että mitäs jos maalataan oikein niinku märkää märälle tai ja niin kuin näin, mutta sitten jos taas niin kuin leviää vähän liikaa, niin sitten se voi olla, että mä ehdotan, ja tietenkin asiakas aina itse päättää, että mitä hän sitten haluaa, mutta voi olla, että mä kysyn, että mitä sä haluaisit sä piirtää. Mä ajattelin, että siinä on niin kuin nämä rajat, ja siinä niin kuin, mä ajattelin, että se väline voi usein myös sitten niin kuin tuoda, ja sitten just tämä kynnyksen madaltaminen, niin yksi semmoinen, mitä mä ajattelin, että me voitaisiin ehkä vähän demotakin, niin yksi sellainen tehtävä, mikä on toistunut ihan just tarpeidenkin takia, niin on semmoinen niin kuin rajat tehtävä, mitä mä oon antanut vuosien varrella aika monelle esimerkiksi työnohjauksessa, että usein niin kuin, ainakin mun kuplassa tuntuu, että ihmisten tarvii vähän vahvistaa omia rajoja. Esimerkiksi niin kuin työn tekemisen rajoja tai muulla tavalla. Ja sitten se on niin kuin tosi semmoinen yksinkertainen. Otetaanko vähän paperia? Heti. Joo. Otetaan uusi paperi. Täällä myös paperi. Voisin ottaa jonkun eri värin. Tuossa olisi... Se on aika vaalea. Näkyykö siitä onko siellä jotain punaista? Punaista. Tuolla on tommonen pinkki. Yllätys. Yllätys. Mikäs mä otan täältä? Nyt on oranssin. Noniin. Joo, niin jos sä niinku mietit vaan niinku rajoja, eli ei tarvitse niinku tulla mitään esittävää, mutta se ei ole myöskään koskaan kiellettyä. Mutta jos mietit vaan jotain rajoja ja teet jotain viivaa tai jotain rajoja, ei ole mitään, että sen täytyy olla tämmöinen tai tollainen, mutta tee jotain rajoja ja mieti rajojasi. Mutta tavallaan mä voin nyt piirtää kuitenkin siis ihan niin kuin liikoja ajattelematta. Kyllä. Sä voit miettiä sitä rajaotsikkoa, eli omat rajat otsikkoa ja sitten teet jotain rajoja. Et pääasia näissä on usein se, että jollain tavalla miettii sitä otsikkoa, mutta ei tarvitse niinku analysoida sitä, että tämä tarkoittaa nyt tätä. Mutta sitäkin saa tapahtua ja sitten useinhan kun ihmiset sitten näyttää, mitä on tehnyt, niin välillähän heillä on hyvinkin tarkka se, että tämä on nyt tämä ja tämä on tämä osa-alue ja tämä on tämä ja ne voi olla näin. Ja sittenhän mäkin tietenkin yritän niitä näkökulmia sitten, mahdollisia näkökulmia avata lisää puhumalla siitä, mutta se ei ole koskaan sellaista niinku tietämistä, että se on tästä niinku ei-tietämisen positiosta, missä paljon niinku esimerkiksi psykoterapiateoriassa puhutaan, että se ei ole niinku sellaista, että kun sä teet nyt jollain lailla, niin sitten mä jotenkin niinku tietäisin, että tätä se tarkoittaa ja ei mitään muuta, vaan että se on se, että mä voin niinku vaikka kysyä, että sä valitsit nyt niinku tämän oranssin värin, että mitäköhän se väri on niinku sulle, että yleismaailmallisesti se on aika niinku tulinen ja energinen väri, mutta ei se välttämättä sitä sulle ole, että jos sun kokemuksessa se on eri, niin tietenkin mennään sillä, mikä on se sun kokemus. Tai sitten mä voin niinku kysyä, että tuossa on niinku, aika paljon noita niinku, viivoja ja sitten silloin toisaalta katkoviivaakin, niin mä mietin, että onko siellä semmoinen niinku turvallinen rajan ylitysmahdollisuus, että sä voit itse niinku määritellä, tai että kun siellä on niinku näitä kovempia viivoja ja sitten tämmöistä pehmeää, niin että mitä kaikkea se sulle on, että on niinku pehmeä raja tai sitten niinku tällä tavalla voi niinku sitten
avata niitä näkökulmia. Tai mulla nyt tuli tämmöinen. Mun mielestä se on niin hauska, kun sitä yllättyy itsekin aina. Niin. En mä tiennyt, että mä teen tällaisen. Mä olin, että ai jaa, mulle tuli niinku tällainen. Niin mä nyt valitsin sen pinkin nyt. Yllätys, yllätys. Mun yrityksen logokin on pinkki, mutta mulle tuli tämmöisiä, mulle tulee vähän niin kuin mieleen jotkut palapelin palat. Totta. Niin sitten mä rupesin miettimään, että kun mä mietin omia rajoja, niin voisiko se olla niin kuin, että täällä on niin kuin tämmöisiä erilaisia niin kuin alueita, jotka niin kuin on silleen erillisiä, mutta kuitenkin niin kuin sopii toisiinsa. Ja sitten mä mietin, että no tässähän mä nyt on puhunut muun muassa mun erilaisista töistä, mitä mä yrittäjänä teen, niin mä ajattelen, että ehkä tässä voi olla sekin, että täällä on niinku tämmöisiä, voisikohan se olla jopa, että vaikka tämä voisi olla tässä, mutta tulee nyt vaan tässä hetkessä mieleen, että voisiko tämä vaikka olla niinku kuvallinen ilmaisu ja niinku tosiaan tämä kuvataiteen sanoman sekä ilmaisun että sen katsomisen sanoman vieminen ja sitten täällä on niinku näitä erilaisia, tai onko tämä se läsnäolo ja se niinku ammatillisuus ja sitten täällä on niinku ehkä se on enemmän niin päin, mä luulen, että täällä on sitten niin kuin esimerkiksi tätä kuvallista mahdollisuutta tai sitten vaikka just katsomista siinäkin mielessä, että mähän välillä järjestän näitä nykytaidematkoja, että sitten mennään niin kuin Suomessa vaikka Mänttään kesäkuussa tai syksyllä Venetsian biennaaliin Italiaan, niin voisiko se olla, tai sitten täällä on tätä kuva- ja asiakastyökurssia tai sitten on niin kuin rumataidekurssia tai sitten rentokuvakurssia ja sitten on näitä niin kuin, mutta siis mä tavallaan näette, että sitten niin kuin, sehän voi olla, että vaikka huomenna, kun mä mietin, että oli niin kiva olla siellä Sallan podcastissa, niin sitten voi olla, että mä mietin tätä kuvaa ja mä aion kyllä itsekin nyt ottaa sen mukaan sitten. En mä nyt mä otan näistä kuvat, mä muistan tätä, mitä puhuttiin ja mitä mä mietin. Mutta sehän voi olla, että mun oma mieli sitten huomenna onkin silleen, että ei, että tässähän oli tämä mun juttu. Et mun mielestä niinku kuvan voima on just kans sitä, että sä voit niinku itse niinku yllättyä myös siitä, mitä tulee. Ja tämmöinen, niinku mä ajattelin, että mä oon vähän paatunut taideihminen, kun mä oon niin paljon tehnyt ja ollut taidemuseossa ja niinku kaikenlaista tällaista. Niinku, mutta silti mähän yllätyn niinku itsekin. Kyllä. Että mä todella niinku yllätyn, että esimerkiksi kun mä tein tämmöisiä, videolle kuvasin tällaisia rentokuvatehtäviä, niin se oli silloin, mä aloitin niiden tekemisen silloin korona-aikaan, kun mulla oli kyllä läsnäolohommia silloinkin, mutta vähemmän, niin sitten mä tein semmoisen toisenlaisen puutehtävän ja sitten mä niinku niissä videoissa sitten näytin jonkun esimerkin ja sitten sanoin, että älkää kattoko sitä heti, jos haluatte niinku tehdä tavallaan tabula rasa tyhjältä pöydältä, mutta jos tarvitte tämmöistä esimerkkiä, niin sitten voi katsoa, että mitä mulla syntyi. Niin mä ajattelin, että mä teen sellaisen niin kuin syksyisen puun, mutta sitten siitä vaan tulikin palava puu. Ja sitten mä niin kuin tajusin, että nyt mulla on vähän silleen liikaa töitä, että mä kyllä itse asiassa poltan itteeni nyt vähän tässä. Mutta mulle tuli niin kuin sit kuvan kautta sellainen, onneksi oli kesäloma sitten siinä vaiheessa aika lähellä, mutta mä ajattelin, että nämä voi olla niin kuin, siis sitä voi niin yllättää itsensäkin. Kyllä. Ja sehän on semmoinen, mitä mä usein niin kuin todistan, niin kuin on se sitten kurssilla tai taideterapiassa tai työnohjauksessa, niin sitä, että kuinka se niin kuin kuvan voima siis todella yllättää. Ja mä ajattelen, että se kanssa niin kuin tavallaan tuo, kun meillähän on, sitä paljon puhutaan, niin kuin, ei kaikki puhu tiedostamattomasta, mutta että just puhutaan intuitiosta ja niin kuin, että tavallaan, että se on kuitenkin vaan niin kuin meidän, se tietoisuus on niin kuin pieni osa siitä meidän koko potentiaalista. Niin mä ajattelin, että kuvassa niin kuin, ja sitten kuvallisessa ilmaisuus, niin kuin ne voi yhtyä ne intuitiot ja aiemmat kokemukset ja sitä voi tavallaan niin kuin tietää, vaikka ei tiennyt ja niin kuin, että kertoo itselleen asioita. Ja yksi asia on just se, että kun itse piirtää, mutta sitten just toi tulkitsemisvaihe, että mitä sieltä löytää. Että mitkä ne nyt onkaan. Ja tosiaan nämä on nyt yhteydessä kaikkia. Että se metaforinen taso siinä on kyllä tosi merkityksellinen. Kyllä. Ja sitten kun mä oon muun muassa se Jungin teoria on yksi näistä mun niinku pääkäyttöteorioista, ei ainoa, mutta yksi niin kyllähän mä niinku tunnen sitä niinku kollektiivista tasoa tavallaan, että Jungin mukaanhan niinku jopa niinku ihmisen aivojen anatomisen struktuurin mukana on niinku periytynyt semmoiset tietynlaiset esimerkiksi, että voidaan kokea niinku tällaisista muodoista
ehkä jotain eheyttävää, mutta ei se aina toteudu se kollektiivinen. Et sitten meillä on niinku tämä kulttuurinen taso, että esimerkiksi mitä niinku suomalaisille tarkoittaa sinivalkoisuus, tai mitä sun vaikka just perhekulttuurissa, millaista se on niinku ollut niinku visuaalisestikin. Ja sitten toisaalta niinku, meillä on tämä henkilökohtainen, että et mulla esimerkiksi tämä pinkki ei ole mun ainoa lempiväri, mutta se niinku sattuman kautta valikoitu niinku yrityksen väriksi, mutta sen kautta kuitenkin, että se on yksi mun lempiväreistä. Mutta sitten esimerkiksi jos ihminen tekee vaikka paljon mustaa, niin se voi niinku olla, että sitten tulee niinku synkkä olo, mutta ei se tarkoita sitä, että se on hänelle synkkää. Se voi olla vaikka hänen niinku lemmikin turkki. Niin. Toisaalta vaikka se olisikin jotain synkkää, niin mistä ne kukatkin ponnistaa? Ne ponnistaa mustasta mullasta, mä ajattelen, että se on jotenkin. Ja sitten on kuitenkin, jos on jotain raskastakin, niin on jotain jalkojen alla, jotain maata. Ja no, mä tässä nyt vähän assosioin, mutta et sehän on paljon niin kuin sitä, että mä käytän sitä mun kykyä, kun mulla on tätä mielikuvitusta ja sitten mulla on tätä tietoa ja assosiaatioita, niin mä käytän sitä ja sitten mä niin kuin tavallaan siitä ei-tietämisen positiosta käsin niin kuin tarjoilen niin kuin vaihtoehtoisia näkökulmia. Ja niin mä muuten ajattelen, että jos käytetään kuvallista ilmaisua niin kuin ihan missä vaan, on se sitten esimerkiksi työnohjaus tai joku muu tilanne, tai vaikka tässä nyt, niin siitä tulee aina ainakin uusia näkökulmia. Kyllä, niin. Sen lisäksi, että esimerkiksi auttaa muistamaan. Saati sitten, kun sä teet vielä niin kuin tällaisia piirustuksia, että sä niin kuin kiteytät, niin sehän on niin kuin silloin vielä se kuvakiteytys ja niitä sanojakin siellä sen lisäksi, mutta että se on kyllä älytön rikkaus. Ja sekin, kun me ollaan just jossain näyttelyissä vaikka, ja niin kuin jos me niin kuin semmoisella riittävän avoimella ja uteliaalla asenteella niin kuin tutkitaan niitä ja tutkitaan meidän reaktioita, mitä niin kuin kuvat herättää, niin sehän voi olla myös niin kuin tosi se voi olla niin kuin virkistävää, se voi olla niin kuin avartavaa. Ja esimerkiksi ryhmän kanssa, kun puhutaan ääneen, että mitä meille tulee mieleen ja ei ole vääriä mielijohteita, niin sitten tulee mun mielestä se on niin kuin tosi semmoista suvaitsevaisuutta kasvattavaa, että me voidaan niin kuin sen projektiivisen pinnan kautta niin kuin tavallaan niin kuin kokea se, kuinka erilaisia näkemyksiä voi olla. Ja just, että se on niin kuin, mä voisin tosiaan puhua loputtomiin näistä. Mutta siis toi on kyllä niin totta, että siis se, mitä ihmiset näkee tai että mitä he ajattelee ja miten sen saa tehtyä näkyväksi ja sitten taas toisinpäin, että miten se näkyvä puetaan sanoiksi, niin tavallaan se ymmärryksen lisääminen on suurta. Niin, kyllä. Ja sitten kun ihmiset tekee yhdessä, niin se, että kun he tutustuu toisiinsa sitäkin kautta ja kun puhutaan niistä, niin sehän on niin kuin edellytys sille, että tulee lisää luottamusta, että tutustuu. Niin mä ajattelen, että ylipäätään se, että tehdään jotain sellaista ja sitten vaikka työnohjauksessa on vielä niin kuin se aihe sellainen, että siellä on niin kuin esimerkiksi just organisaatiot tullut se tilaus, mikä otetaan huomioon, se tilausaihe ja sitten heiltä ne aiheet ja sitten tehdään sitä kuvaa siihen liittyen. Sehän on niin kuin, mä ajattelin tässä tätä keittoa taas. Niin. Mutta kun sitten tulee ihan mieletön niin kuin keitto ja no joskushan siinä on sitten sekin haaste, että tietenkin erilaisia makuja ja näin, niin ei voi miellyttää kaikkia, mutta täytyy joskus mä kysynkin, että mikä on niin kuin riittävän nyt hyvän makuinen keitto tällä kerralla, että se ei ole niin kuin, joo. No hei, sitten sivusit vähän myös sitä ruman taiteen kurssia. Se on musta kauhean mielenkiintoinen asia myös. Joo. Niin mikä sut on saanut tämän ruman taiteen äärelle ja mitä sä haluaisit kertoa siitä ruman taiteesta? Niin kiinnostaa se laajemmin, mutta sitten toki myös niin yksityiskohtina, mitä sä ajattelet siitä, että mikä on rumaa taidetta tai... Joo, mitenköhän se on monen mutkan kautta syntynyt se idea. Se oli siis 2019, kun mä sitä soppaa keittelin ja 2020 keväällä, just ennen näitä rajoitusten tuloja, niin mulla oli ensimmäinen ruman taiteen kurssipäivä. No siis tavallaanhan se lähti siitäkin liikkeelle, kun mä oon saanut niinku palautetta sekä mun entisiltä työkavereilta sieltä taidemuseosta, että sitten esimerkiksi joiltain mun ystäviltä, joiden kanssa ollaan kierretty näyttelyitä, että
eikö sulla Johanna ole nyt mitään niin kuin taidetta, mistä sä et tykkää? Niin. Et kun se oli kuulemma vähän raskastakin välillä, että kun mä innostun kaikesta. Niin kuin en mä niin kuin mun mielestä ihan kaikesta innostu, mutta taiteeseen liittyen se on kyllä aika, että joo. Sitten kun mulla oli niin kuin, varmaan johtuen näistä kysymyksistäkin, niin mulla oli niin kuin 2013 oli niin kuin ensimmäinen kerta sellainen, että mä pystyin sille yhdelle kaverille yhtäkkiä sanoa, no toi teos oli kyllä nyt ihan syvältä. Mutta itse asiassa Niin. siinähän kävi niin, että mä muistin sen teoksen parhaiten koko siitä kokonaisuudesta. Ja sitten mulla on myöhemminkin käynyt niin, että mä oon harmitellut, kun mä en ole ottanut kuvia jostain, mistä mä sitten niinku en tykännyt, kun sitten 2015, ne on aika harvinaisia, mutta niitä jo välillä on käynyt, niin mulla tuli taas sellainen, että okei, nämä on ihan hirveitä. Niin sitten kun mä en ottanut niistä kuvia, niin mä haikailin ja sitten mä käytin ties kuinka monta tuntia Instagramissa, että mä etsin niin kuin, että mitkä nämä teokset oli ja sitten mä onneksi löysin. Ja mähän sillä ruman taiteen kurssilla itse asiassa kerron kanssa sit tarkemmin just näistä esimerkkeistä, mutta sehän on niin kuin, sehän on myös semmoinen tosi mielenkiintoinen niin kuin taas yksi tämmöinen loputon kulttuurinen suo, että mitä kaikkea on, niin kuin, ei mulla kaikkea mahdollista siellä kurssilla, mutta aina tulee vähän lisämatskua, mutta että mitä kaikkea on niin kuin kirjoitettukin niin kuin tästä niin kuin ruman taiteen kokemuksesta. Ja esimerkiksi siellä Jungilla on myös niin kuin tällaista, että joku voi olla niin kuin semmoista tajunnan räjäyttävää ja groteskia, mutta nimenomaan niin kuin todella kaunista samaan aikaan. Ja sitähän niin kuin siellä sit pohditaan siellä ruman taiteen kurssilla, että mikä on ylipäätään rumaa ja mikä on niin kuin henkilökohtaisesti ja mikä niin kuin yleismaailmallisesti. Ja ihmiset tuo sinne esimerkkejä. Se on niin kuin tosi antoisaa. Me tutkitaan niitä esimerkkejä, mitä he on tuonut ja sitten siellä niin kuin yritetään myös tehdä. Siinä on niin kuin semmoinen, mun mielestä niin kuin, tykkään tämmöisestä vapauttavasta karnevalismista, niin mä ajattelen, että siinä niin kuin yritetään tehdä niin rumaa kuin mahdollista. Ihanaa. Ja sitten mä usein, niin kuin, mä en aina tee niin kuin ryhmän kanssa monestakaan syystä, paitsi joskus tietenkin jos pyydetään ja jos se on niin kuin siinä tilanteessa jotenkin järkevää niin kuin palvelee sitä tilannetta, mutta tuossa mä välillä sitten itsekin heittäydyn tai yleensä, että yritetään tehdä ja sitten mäkin yritän ja niin kuin, se on yllättävän vaikeaa ja yllättävän herkullista. Niin. Ja ei sen tarvitse olla sitä myöskään. Se on niin kuin aina, tässäkin tapauksessa sitä aina niin kuin myös yllättyy siitä, mitä sieltä syntyy. Ja sitten mä oon viime vuosina innostunut myös sitten vähän niille, jotka haluaa, niin siinä lopussa vetämään tällaista italialaiseen futurismiin pohjautuvaa omaa versiota tämmöisestä meluoopperasta. Mun YouTube-kanavalta löytyy muutama esimerkki. Niille hirveästi on näyttöjä ja kannattaa ne volyymit kyllä siinä tietokoneella laittaa vähän alas ennen kuin kuuntelee, mutta siellä on muutama esimerkki tietenkin ryhmäläisten luvalla laitettu ne äänet sinne, niin jos joku haluaa käydä kuuntelemassa. Mutta mä tein aikoinaan siellä taidemuseolla siis ryhmillekin semmoisia yhdessä futurisminäyttelyssä, niin, missä mä ohjasin tällaista meluoopperaversiota, niin sitten mä tajusin, että hei, että tämähän voisi sopia tämä mun idea myös tänne ruman taiteen kurssille. Totta. Ja kyllähän sitä paljon on sitäkin niin kuin tehty, että ihmiset menee just jonnekin huutamaan, missä niin kuin voi päästää niin kuin vähän semmoista niin kuin negatiivistakin energiaa ulos. Että tietenkin on niin kuin hyvä niin kuin miettiä positiivisia asioita, mutta ihmiselämään kuuluu myös tämä hankala. Ja sehän on niin kuin yksi puoli, mitä mä ajattelen, että just esimerkiksi kuvallisen ilmaisun kautta voi myös saada sitä niin kuin hankalaa niin kuin ulos. Just niin. Mutta sitten jos mennään sinne niin kuin, vastaanotolle tai myös niin kuin työnohjaustilanteisiinkin, niin kyllä mä ajattelen sitten, että mä ainakin sen verran, kun mä voin itse vaikuttaa, niin mä yritän, että siihen päälle tulee kansi. Eli tavallaan niin kuin, mähän en voi koskaan, ei kukaan voi hallita sitä, miten toiset tuntee tai miten he reagoi. Se on ihan selvä. Mutta mä yritän niin kuin siinä niin kuin loppupuolella tuntia tai käyntiä niin kuin ohjata siihen suuntaan, että mietitään esimerkiksi sitä, että mitä me halutaan ottaa sisään. Että jos on vaikka tehty kuvaa siitä, mitä on ikävää ja päästä ulos, että mitä me halutaan sisään. Ja jos ei ole esimerkiksi aikaa niin kuin tehdä uutta, mutta sitä voi yllättävän lyhyesti ajasta tehdä jotain, niin sitten voi vaikka miettiä, että mitä väriä vaikka tai millaisen kortin. Tai sitten just mietitään sitä, kun kolikolla on toinenkin puoli, niin mietitään sitten sitä toista puolta, sitä
sitä niin kuin auttavaa puolta tai toiveikasta puolta tai tulevaisuuden suuntautuvaa. Mutta tosiaan, kun se on tärkeää myös niin kuin käsitellä niitä tunteita, ja eihän esimerkiksi äänen päästäminen ole se ainoa, mutta sitten on tutkimuksiakin, että jos vaikka sattuu, niin kiroilu ja niin kuin ääntely niin kuin vähentää sitä kipua, ja sitten kun sä syöt jotain todella herkullista, niin ääntely niin kuin lisää sitä. Joo. Tämä on tosi vapauttava ajatus, että sen voi tehdä just sen ruman kautta. Niin, että mennäänkin sinne puolelle. Ja ei tarvitse pelätä sitä jotenkin, että mutta kun tämä on niin kauhean, en tykkää se on tästä. tarkoituskin. Niin. Mennään niinku sitä kohti. Joo, ja sitten mä ajattelin, että se nimi rumataide, niin mä ajattelen, että se on jotenkin, kun se taide on niin latautunut ja sitten ruma on niin latautunut. Kyllä, kummatkin yhdessä. Mikä ihana kombo. Joo. Mutta onko sulla joku sellainen teesi, mitä sä haluaisit sen lisäksi, että kuvallinen ilmaisu kuuluu kaikelle, mutta onko jotain siihen liittyvää vielä sellaista teesiä tai jotain sellaista vaikka tieteellistä näkökulmaa, minkä sä haluaisit, että ihmiset tietäisivät liittyen tähän kuvalliseen työskentelyyn? Mä ajattelin, että tieteellisiä näkökulmiakin on niin monia, mutta ehkä mä voisin viitata siihen jungilaiseen teoriaan, kun se on yksi näitä mun pääkäyttöteorioita, niin siellähän on niinku sellainenkin ajatus lähteissä, että kaikki, minkä ihminen kokee, varsinkin niinku voimakkaaseen tunteeseen liittyen, niin tallentuu enemmän tai vähemmän kuvallisena meidän mieleen. Ja mä ajattelin, että sehän on niinku yksi selitys sille, että välillä kuvathan voi tosi nopeasti herättää niinku todella paljon iloa, mutta myös muita esimerkiksi surullisia tunteita. Ja mä ajattelen, että se on niinku sekä syy niinku muistaa se, että vaikkei se on niinku täysin kaikki tiedostettua ja se on niinku rationaalisen tuolla puolella, niin se voi olla niinku todella auttavaa semmoisilla tavoilla se kuvallinen ilmaisu, mitä me ei välttämättä koskaan pystytä sanottamaan. Mutta sitten toisaalta, kun se herättää niin nopeasti, niin helposti, niin ei aina tietenkään, mutta sitä ei just voi tietää etukäteen, että mikä kuva sitten niinku herättää. Niin sitten mä kuitenkin suosittelen, että silloin kun niinku käytetään niinku esimerkiksi sote-alalla niinku ammatillisissa konteksteissa, niin että käytäisiin jotain koulutusta tai työnohjausta sitä varten, jos se ei itsellä ole esimerkiksi taideterapeutin tutkintoa taustalla. Että ei se niinku mä en tarkoita sitä, että sitä pitäisi niinku varoa, mutta se on hyvä niinku pitää mielessä, että se on tosi voimakas väline myös. Niin ehkä tämmöinen mä haluaisin sanoa, tämmöinen niinku alaviite, että kannattaa pitää mielessä, mutta myös just siinä mielessä mä ajattelin, että enemmän mä haluan rohkaista siihen, että vaikka ihmisillä vaihtelee se, että kuinka visuaalisia me ollaan, niin se on niinku kuitenkin niinku niilläkin, jotka ei näe, niin on tutkittu, että on jotain mielikuvia niinku visuaaliseen liittyen, että sitä kannattaa kyllä hyödyntää ja kyllähän niinku sitten esimerkiksi sokeillehan on niinku tämmöisiä tunnusteltavia kuvia niinku, ja niitä on mahdollista tehdä, että se ei ole mitenkään niinku, ja jotenkin se, että sitä voi niinku, tosiaan niinku yllättää itsensä ja sitten mitä enemmän tekee, niinku, että jos alkaa vaikka niinku, esimerkiksi ihan vaikka mielialojaan, niinku nyt vaikka joku, joka kuuntelee, että jos haluaa niinku, kokeilla, niin ottaa vaikka just jotain vaikka itselle mieluisia välineitä, että jos piirtäisit, niin mitä haluaisit käyttää, niin käy ostamassa tai hakemassa tai lainaa lapsilta jotain sellaista, se voi olla myös vesiväriä tai jotain muuta ja kokeile vaikka sitä, että jos rupeisitkin niinku laittamaan vaikka jotain mielialoja niinku ylös, että minkä muotoinen mun olo tänään on. Onko se semmoinen lave vai onko se semmoinen niinku pieni tai onko se niinku semmoinen rajattu. Mitä väriä vois olla. Tai sitten jotenkin vaikka just sokkona jotain ja mitä sitten tulee mieleen. Ja miettiä sitä otsikkoa samalla, että mun fiilis tänään. Sitten jos semmoista tekee, niin tutkimusten mukaan se, että sä teet jotain luovaa, niin sen niinku erilaiset hyvinvointivaikutukset, niitähän on tutkittu nyt tosi paljon. Esimerkiksi 2WHO, Huultahan tuli tämä niinku raportti
mikä vuosi se nyt oli, mutta ei siitä ole montaa vuotta aikaa, niin missä ne tutki 80-luvulta asti niin kuin luovan tekemisen hyvinvointivaikutuksia, niin kuin kokosi niitä tutkimuksia yhteen, ja Suomessakin on vaikka mitä julkaisuja aiheesta. Niin siitä on tutkittu esimerkiksi, että se kumuloituu se hyvä, mitä siitä luovasta tekemisestä tulee. Se voi olla myös vaikka niin kuin sukan tekemistä tai niin kuin, se voi olla vaikka yksi, mitä mä monesti sanon kanssa, että jos on jotain niin kuin ihania tunnepitoisia esineitä kotona, niin niiden vaikka niin kuin järjestely semmoiseksi niin kuin esinekoosteeksi ja vaikka valokuvaaminen, niin se voi olla myös, ei ole pakko niin kuin piirtää, mutta se, että se kumuloituu on niinku yksi hyvinvointivaikutus, se, että siitä tulee, niinku, että seuraavina päivinä on tutkimusten mukaan niinku jollain tavalla niinku se olo niinku paranee. Niin sitten sen lisäksi niin niitä voi tutkia niitä, että jos tekee esimerkiksi mielialaansa liittyen niinku kuvia, niin sitten sulla niinku tulee semmoista omaa tutkimusaineistoa siitä, että okei, että mulle toi sininen on semmoinen niinku lemppariväri, että tuolla niinku oli näitä päiviä paljon. Mitäköhän silloin tapahtui? Ja sitten itse asiassa aina kun mulla on ollut tämä tai usein kun mulla on ollut tämä, niin mä oon vaikka niinku tavannut näitä ihmisiä. Sitten sitä voi vaikka niinku, mun kannattaa nyt näiden ihmisten kanssa kyllä sopia enemmän, niinku, koska se selvästi niinku parantaa. Että tavallaan niinku pääsee, ja sitten pääsee tutustumaan siihen omaan kuvakieleen. Että tavallaan, että kun esimerkiksi mä tein nyt niinku tämmöisen, niin kun mä katson tätä sitten myöhemmin, niin mä pääsen niinku jonnekin sinne mun kuvakielen maisemaan. Mä en aina välttämättä just tiedä itsekään, että minne mä sinne, mutta mä pääsen jonnekin sinne. Ja sitten mä ajattelen jotenkin, että siinä niinku kuvallisessa maailmassa on just tämmöisiä yleismaailmallisia, mä usein puhun vähän niin kuin metaforisesti, että siellä on semmoisia liikennemerkkejä. Että esimerkiksi jos mä teen vaikka jotain omaa fiiliskuvaa ja teen siihen keltaista, niin semmoinen yleismaailmallinen liikennemerkki usein sanoo, että se voi olla jotain iloista, energistä, vähän niin kuin aurinkoonkin liittyen. Mutta sitten niin kuin, jos siellä mun omassa kuvamaailmassa onkin joku kokemus, missä oli keltaista, joka oli ikävä, tai jostain syystä se ei vaan miellytä mua, niin se merkitys voikin olla niin kuin eri. Mutta tavallaan, että mä pääsen niinku sillä fiiliskuvalla esimerkiksi, mä pääsen sinne jonnekin sinne mun mielenmaisemaan. Niin sitten kun niitä kuvia on enemmän, niin sä saat varmaan kiinni, että siellä niinku alkaa olla enemmän niitä tarttumakohtia. Ja sitten on niinku, että tämä väri merkkaakin mulle tällä hetkellä nyt tätä. Tai esimerkiksi mulla on itsellä elämässä muutamia vuosia sitten mulla lisääntyi erityisesti mintun vihreän himo. Ja sitten mä totesin, että kyllä se mulla, niinku, kun tämä pinkki on tämä yritysväri, niin kyllä se mulla myös vähän oli semmoista, että nyt vähän tasapainotetaan sitä. Sehän on niinku vihreä ja punainen on vastavärit ja pinkki ja mintun vihreä, niin sen lisäksi, että ne on vastavärit, se mintun vihreä on pastellisempi. Mä ajattelin, että vähän niinku nyt pehmeämpää ja käännetään katse vielä enemmän myös sinne privaattiin. Niin esimerkiksi itselleni niin tämmöisetkin voi olla niinku, ehkä tästä sait kiinni. Tämä on niinku sellainen, mitä mä haluan kanssa levittää. Että sitä voi niinku tosi pienellä, se voi olla vaikka postimorkin kokoinen se tutkimuskuva, ja sillä voi olla joku oma aihe, että mikä on sun elämässä nyt niinku ajankohtaista. Haluatko tutkia vaikka, kuinka paljon sulla on työhön liittyvää stressiä, että haluatko tehdä siitä vaikka, että millainen työpäivä oli, vai niinku, haluatko niinku, mitä sä haluat tutkia, niin tee niitä ja sitten niinku, kun sulla on monta, niin sit sä voit katsoa sitä sarjaa ja niinku miettiä, että mitäs niinku punaista tai muun väristä lankaa täältä löytyy. Ja nehän voi olla myös mustavalkoisia kuvioita ja sä voit tutkia niitä kuvioita. Joo. Toi on tosi hyvä työkalu siihen, että saa niinku jotain sellaista sisäistä näkyväksi. Niin. Ja sitten, että siitä jää jotain jälkiä siitä omasta niinku fiiliksestä, mikä... Kyllä. Joo, ihana. Mä sain kyllä tästä monta asiaa, mitkä mua nyt niinku inspiroi. Okei, kiva. Mitä niinku lähtisin tekemään. Siis tämä rumataide innostaa kauheasti siihen, että niinku, tutkii sitä sen kautta, että miten niinku tehdään mahdollisimman rumaa. Et jos tulee sellainen fiilis, että en mä voi, koska mä en osaa ja niinku, aina tämä näyttää vähän huonolta, niin entäs jos se onkin just se, mihin tähdätään? Niin. Ja sitten toi myös, että tavallaan tutkii niitä merkityksiä sen oman fiiliksen kautta, että mitä tämä mulle, että voi luoda niitä omia niinku sääntöjä
siihen omaan kuvalliseen ilmaisuun tai löytää niitä. Ehkä ei tarvitse luoda, mutta voi löytää niitä. Niin se on ihana tapa lähestyä myös. Ja sitten se, että tähän tunnetyöskentelyyn tietysti. Että tavallaan ihan se tekeminen, niin miten se vaikuttaa siihen omaan fiilikseen. Ja sitten taas toisaalta, että niin voi päästää ne huonot esiin ja sitten toisaalta voi lisää sitä omaa onnellisuutta niin tarttumalla just niihin asioihin, mitkä niin itselle tuo iloa ja niihin väreihin. Ja. Niin, kyllä. Kyllä. Mistä sä haluat esimerkiksi päästää irti tai tutkia jotain hankalaa siinä paperilla? Tai sitten just, että mitä mä kaipaan nyt? Esimerkiksi väriä, muotoa tai vaikka menenkö näyttelyyn. Niin. Ja sitä mä muuten kanssa suosittelen. Kyllä. Itselläkin välillä unohtuu, kuinka se on todella. Ihanaa, että olit täällä vieraana, Johanna. Kiitos. Nyt jos kuulijat haluaa tietää lisää sun työskentelystä ja haluavat vaikka seurata sua, niin mihin kannattaa ohjautua ja mitä sulla on tulossa nyt tässä keväällä ja syksyllä 2026? Joo, no halutessaan voi esimerkiksi tilata mun uutiskirjeen. Mä lähetän sen vaan kerran kuussa. Monet on sanonut, että haluaisivat, että mä laitan useammin ja monet sanoo, että pitäisi laittaa useammin, mutta kerran kuussa, joskus harvoin kahdesti. Se löytyy mun nettisivuilta oivallamme.fi, niin sieltä taidevinkit voi käydä tilaamassa. Ja sitten mä oon tuolla Instassa ihan Johanna Wahlbeck ja sitten mä oon myös LinkedInissä ja sitten tuolla Facebookissa Johanna Wahlbeck Oy, niin ne on ne niinku mun pääkanavat, mutta niin kuin mainitsin, niin siellä YouTubessa voi löytyä myös muun muassa jotain sekoilua. Mulla on nyt tässä esimerkiksi syksyllä on tulossa etänä sekä toi kuva- ja asiakastyö peruskurssi että sitten jatkokurssi ja sitten esimerkiksi Venetsian biennaalin taidematka tuossa syyskuun lopussa. Että tämmöiset esimerkit tuli mieleen. Ihanaa. Ja tietenkin siis mulla on tällä hetkellä itse asiassa vastaanotolla tilaa, että sekin on niin kuin mahdollisuus tämä kuvataide, psykoterapia, perhe tai pari tai työnohjaus. Joo. No niin, mahtavaa. Kiitos paljon. Kiitos Salla paljon, kun kutsuit. Kiitos, kun olit mukana Piirtämisen voiman podcastin ensimmäisen jakson ajan. Seuraava jakso ilmestyykin sitten 2 viikon kuluttua ja silloin meillä on vieraana aivan mahtava Anni Peltola, joka on kuvittaja, kuvataiteilija ja muun muassa Lupa luovuudelle -kirjan kirjoittaja. Silloin me keskustellaan lisää piirtämisen voimasta ja siitä, miten ottaa lisää luovuutta mukaan arkeen. Tervetuloa taas kuulolle. Ja hei, tsekkaa linkit Johannan mainitsemiin palveluihin ja kursseihin tuolla jakson tiedoissa. Ja tsekkaa myös mun kesäkuussa tuleva piirtäminen työkaluna -kurssi. Kuulemisiin 2 viikon kuluttua piirtämisperjantaina piirtelemisiin.